Terve! Nyt olisi sitten isojen poikien kaappiesittely ja tarvii sanoa tähän alkuun, että ei siinä mitään ihmeellistä oo, mutta kun lupasin esitellä, niin esittelen. Mennään sitten vaan katsomaan. Tässä on nyt sitten isojen poikien kaappi, minkä lupasin esitellä ja ei tässä mitään ihmeellistä niin oo tässä kaapissa, mutta kun lupasin esitellä, niin katsotaan. Avataan sitten. Golfmaila. Ensin tässä on niinku golfmailaa ja tollanen. Noissa kahdessa pussissa on sitten isojen poikien noita leluja. Isojen poikien noita leluja, mä oon kyllä joskus ne esitellyt, en ala sen enempää. Ne on niinku hyvin pakattuja näin. Sitten ylähyllylle vielä. No siellä sitten näkyy Daisua ja Ankkaa ja tollasta ja onhan siellä Pellakin. No on tarkoitus tällä, että nää voi ottaa hit äkkiä, kun tulee sellainen aika, että tarvis leikkiä tollasta. Ja tällainen on se mun isojen poikien kaappi ja näin.